Mikähän se nyt olisi ollut? Feral Flare. Joo, Feral Flare. Katsotaan mallu. Se auttaa komeasti Clotharvoin. Se on ihan hyvä AP-ta vasta. Briomi jatkaa. Hyvä. No se ei oo kauhean hyvä. En tiedä meinaa mikä siinä on aina kun mä pelaan yksilönellä kun supportti jatkaa, niin mä pelaan siinä ihan samalla lailla kuin että mulla olisi supportti. Niin. Siitä huomaa justiin, että kas nyt tuli. LH Feedman, Severi, Nubi. Moi Seve. Perkele. Sanotteko te yhdessä? Kyllä. Ranked. Pääsin Diamondiin tossa äsken. Pelataan. Tuolla on toi striimi päällä, niin otetaan vähän hyviä. Joo. Onko sä liikannut minnekään tämän striimiin päivän aikaan, Mikael? Mä voin laittaa Browni. Ei, mä laitan vaan mulle yksityisviestiä. Joo, hyvä, kiitos. Hei mitään. Mä tuun kurkkaan, mä pistän muut äänet mukalle itseltä. Joo. Mä kehotan hetken striimiä keskittyneestä. Pirun Braumi Afka. Tulee sieltä komeesti. Ai, katos, lähtihän se. En ole vielä missään yhtäkään farmia, ja vittu mun äänet on kovalla. Tää ei ajatellut tää Marpita ihan loppuun asti, miten tää aikoo tän leinin pelata. Tää spämmii kaiken maailman. No Leona pääsi ekan kerran muuhun in ja sitten se heti jo Ignitein tossa. Mulla on vielä puolet HP:stä. Miten stopissa? Täällä kuolee tää ei. Näköjään. Engageais nyt muhun mä haluaisin manaa. Mä tykkään kun singeli saa ajatellut, että tässä tulee se siihen pitun tappamaton lopussa. Jep. Mä kans kattelin kun sä vedät siellä viime pelissä jotain 1v4 tyyliä. Silloin kun viimeksi pelattiin, niin sähän vedit tätä 1v4 siellä tyyli. Niin, no kun ei ne pysty tekemään. Mä en ollut siinä, että mitenkään viidattu, mutta tässä pelissä mä todennäköisesti pystyn juokseen tuon noiden peississä 1v5. Vittu kun tuolla on näitä tuolla. Ai jäi masteri. Niin... GG. Sinne meni.
Mulla on itselläkin ollut joskus, kun mä oon soolona pelannut tuota Singeden striimi päällä. Toinen, mitä mä tykkään, niin AP-sakotoppi. Tuommoinen on kans aika vittumainen tuota kaveri. Joo. Mä en voinut kyllä yhtään jeesata tossa, mulla ei oo niinku mana aika HP:ta, niin... Mutta hyvä, et siellä kuolee. Sitten tässä vielä vielä mun siekekin täällä, perkele. Ja ajaa sua afkaakin vi. Uija lähti tossa Viroon tänään. Tässä voi nyt pitää 24 tunnin striimit. Mitä se Virassa? Viina? Ei, kun luokkaretki. Eli viina. No, ei. Ei se juu. En mäkään juu. Tai no se nyt... Munkin vaihan, eikö se noin farmit tuolta? Taitaa jättää vähän tolla, ettei kumpaakaan. Niin on se, justiin se. Ei oot pitänyt kyllä myydä tuota Durance Bladea, että mä sain tuo BF, mutta no... Ei sitä kansi ikinä myyä, joo. Lucianilla on 5 health potioni. Kun mä tapan nää kummat. Ei siinä mitään, en mä eikä osaa Singeria vastaan pelata. Nyt on kyllä ihan pikkusen liian lovella, ettei kyllä uskalla jäädä. Kato sen Jasookin tästä takas. No joo, ennei tappo sen saman tien. Mutta huomasitko 1v2 topissa näitten kumpien kipurneen välissä? Aa. Eikö nyt mua fideen helvettiin sen? Ei tolla niinku mitään... Joo. On ne täällä. Tapetaan ne uudestaan. Hei. Kaasukammio, ai saatana. No, saat sä malfiten, mutta... Kuole. En kattonut kyllä yhtään, että mitä mä ostin, että mä ostin näköjään tässä 8 potionia tänne lanelle. Saisi toi J tulla tänne. Nee.
nyt on tää peli. Jep. Mä en keksin mitään tapaa, millä ne voisi tulla enää takaisin. Eipä oikein. Pitää trovata oikein kunnolla, jos trovataan. Pitää vielä oikein kaikki trovata. Ja toi Anni on siinä kunnossa, että tyy tappaa useampia ihmisiä. Jep, ja kun Jasu afkas sen, niin Jasuolla 7 farmia ja 2 kuolema. Jep. No joo. Mä en tiedä, kun tää J tulis, niin... Ois se, tai... Tai ei. Toinen peli putkeen, missä sanotaan... Just push me, please. Mä teen sitten, mitä käsken. Aa. No ette nää ihan pärjännyt. Mä tornin alle plekkuun. Ai joo, sama se. Saatiin toni. Miten niin muka olit Creed? En mä ymmärrä ainakaan. Ihan jivittu paskaa puhuu. Varo Jasuo. Jasuo. Ei. Saanko Rishoreti? Haetaan vielä tää ja tosta putista. Mennään maa tankkaan ihan justiin. Otetaan vielä toikin. En mä siis tappoja halua, että ei siinä mitään. Ei sillä mitään. Aha, täällä tulee vielä äijä. Ai. Rip. Tossa kohtaa mulla ei ollut kyllä enää HP:tä eikä mitään. Juu, ei mitään. Moi LH Feedman. Tervetuloa katselemaan striimiä. Saanko häiritä hetken? Häirit. Eikö mulla tosiaan niin... Mä oon tota sun striimiin hetken kattellut. Jep. Niin tosiaan mulla on kattanut striimiä ja mä huomasin siinä, että siinä voisi muutamassa se skeittää. Esimerkiksi just tän Freezerin tota, ääni ei oikein kuulu tuolla. Et sun TeamSpeak 3 missä on aika hiljaa ollut. Ei kyllä pitäis olla, mutta... Vai kuuluuko sitä niinku yhtään? Kuuleeko sä niinku... Kyllä, ihan normaalisti. Siis TeamSpeakissa kuuluu normaalisti, mutta streamissa sun ääni kuuluu aika hiljaa. Joo.
mikä nyt ensimmäisenä pisti kovasti silmään, niin se, että kun sä pelaat, sä oot tosi hiljaa siellä. Mä. Siis molemmat, mutta siis ennen kaikkea Mikael. Niin. Mut se, että niinku just se, että koska striimeis yleensä kiinnostaa ihmisiä, mitä mä oon ainakin huomannut, niin joko läpänheitto tai hyvät pelitaidot, niin sitä niinku, tai enemmänkin niinku se, että puhuu vaikka jotain ihan mitä vaan niinku maan ja taivaan välillä, että se on niinku niin katsojaläheisempää silloin. Niin kannattaisi ehkä niinku jutustella siinä jotain, jos vaan niinku pystyy pelin keskittymisestä. Joo. Joo, mä tosiaan sanoin, koska kaikki hirveästi ei ihmiset anna mitään niinku rakentavaa palautetta, niin mä ajattelin, että juu, mutta ei mitään, jatkakaa peliä, mä pistän mikin muuta lämmön toisin tänne. Jop. Hei, Seven. No. Sä oot siinä tiimi ykkösessä, niin katsella tänään pelejä. Joo, mitä? Voisin sitä katsoa. Tyrypelykille! Yrität saada puhut niille äijille se. No, voin mä, mutta tosiaan meillä on ainakin fiilis jonkin verran ranketeenkin pelata, mutta mä voin katsoa, jos me pari, vaikka joku custom lämmittely saa tästä jotain. Otetaan tää midi-turretti nyt tästä. Joo, moro. User left your channel. Ja vittoo, mä oon 9200 tää. No mä oon 605. Show päälle. Mä heitän tän teille. En mä, mulla ei oo HP:t. Joo, ihan sama. Au. Hei. No joo, vois kyllä tää peli tässä loppua, et ei tästä oikein. Eipä tässä oikein mitään järkeä oo enää. Okei. Braumi on potissa koko ajan. Jep. Split push Braum. Kyllä. Öhy, Anni ei kuole. En auta. Reilu, en auta. Vitu homo. Kyllä toi Braumi saa ihan hyvin splitattua tänne. Tai no en hyvästä tiedä, mutta... Ei ihan saa pottia alas. Näin kiusaan noita äijä. No mä nyt tässä oottelen, että toi J tulee Dragonille. Auttanut. Rip. Sille ei tapoin yhden. No joo. Varmasin 2 miljoonaa, baby. Katsotaan, tuleeko surrenderi vai onko siellä jotain, joka ei suostu. Kyllä mä veikkaan, että ne surrender on aika äkäse. Aa. Ei paska. Anni ei korjaa moni. Kyllä. Tää on just tää perus, että kaikki alkaa trovaan tässä, kun peli on selvä ja sitten ne pääsee takas peliin mukaan ja me voitetaan kuitenkin, mutta kestää joku 40 minuuttia. Mä kyllä siis aika kovaa me saatais
En mä usko, että me ikinä pystyttäisiin trovaan näin kovaa, koska meillä on kuitenkin niinku ei. Sekä fiidattu AD-damake ja fiidattu AP-damake. Aa. Ja sitten tankkia sen riittää ja... What a combo. Ultasko Yasuo sut vai? Ja Leonakin itse sun. Jaa. Rip. Mä en mitään kuolessa. Mä tapan ton Yasuon vielä. Koitella Leonakin saada sit. Sillä jo, no on sillä vähän MR. Ei, mä voin tappaa kyllä nää vielä. Joo. Voiko sulla olla toi kuu vaikka loppupelin tässä pohjassa elämä, että sulla loppuu mana vai? Aika lailla joo. Kovasti ne pajat minuun yrittää pakke. En kyllä osu sitten yhdelläkään kuulla. Turha spelli. Oo. Se Braumi saa kohtuun topin. Jep. Sain ultin nyt. Aa. Saanhan mä taas sitä tapon. No en. When mama isn't ain't ho- oi! Voi vittu! Laakrottaa muuten aika pitkälle toi toppi tonne. Ei oo mikä pot. Nexus tonne. Katsotaan Malphitein buildi. Tonne ja mennään vähän lohkoon. Jep. Nyt kyllä saattaa kuolla mulla, mutta... On näköjään ostanut jossain vaiheessa ylimääräisen dakkeri. No. Sitten penta. Ja sun kuoli nyt. Jep. Jep. Jos mä ehtisin tonne, niin voisin saada vielä muutaman tapon, mutta... Katsotaan saanko. En ihan saanut. Häh? Mä jatkan tästä näin. Jep. Jos olisi ollut tää Last Whisperi tossa kohtaa jo, niin mä olisin kyllä saanut noin kaikki alas tosta, mutta kyllä toi Jermani nyt kuitenkin vähän damagea teki. Varsinkin kun, no, 1,5 kota HP:ta, ei mitään armoria, niin... Ja Yasuo ajatteli vielä voittaa tämän pelin. Taidaan ehtiä sinne ending screeniin tässä, mutta... Ui, saatana.
nappaa tosta vielä malfaitti sinne pois Fontainesta. Ai ja sua splittaa tuo potissa. Olkoon se se. Jep. Ei asy. Oi vittu mikä peli.